Tervetuloa jälleen uuden Addiktiopesula podcast-jakson pariin. Mä oon Kristiina Niskanen, riippuvuuksien hoitoon perehtynyt psykoterapeutti ja tämä on Addiktiopesula podcast ja tänään on vieras. Tänään on vieras. Mä oon aivan innoissaan, että ei tarvi yksin täällä höpötellä, vaikka sekin on ollut kyllä jotenkin ihan mukavaa, kun siihen on tässä reilun vuoden aikana tottunut. Mutta mä en nyt kuitenkaan tänään, tai mä yritän olla käyttämättä aikaa ihan, ja annan sen mun ihanalle vieraalle tämän ajan tänään. Ja sä oot tosi tervetullut, Johanna. Kiitos, Kristiina. Kiitos kun tulit. Tuossa sanoinkin, ennen kuin aloitettiin, että kaikilta kiireiltäsi pääsit tähän tulemaan ja totesitkin, että sellaista se on aika monella, että paljon kaikkea kiirettä on. Mutta kiitos sulle. Kerro vähän, kuka sä oot, ja sitten me mennään tämän päivän teemaan, joka on miellyttäminen. Mun nimi on Johanna Pohjola. Mä oon taustaltani toimittaja ja tietokirjailija, koulutukseltani sosiaali- ja kulttuuriantropologi ja olen kirjoittanut miellyttämisestä kirjan. Ja oletan, että sen takia olen tässä puhumassa aiheesta, että siitä ei aikaisemmin suomen kielellä ollut kirjaa. Kiltteydestä toki on, mutta tästä liiallisen miellyttämisen vinkkelistä ei ollut. Ja se Mm. onkin ollut sellainen asia, mikä on pyytänyt vähän sellaista perkaamista, että mitä kaikkea tähän liittyy. Ja siinä on monta asiaa ja näkökulmaa. Tänään me puhutaan niistä, ja mulla on täällä sulle kysymyksiäkin liittyen tähän miellyttämiseen. Ja ollaan vähän siellä addiktion rajapinnoissa sitten, että miten tämä voisi vähän liittyä addiktioihinkin. Ja voidaan tässä yhdessäkin pohtia ja saadaan sulta kuulla myös niitä sun näkökulmia, kun sä oot tähän aiheeseen perehtynyt. Mä oon tosiaan lukenut sun kirjan. Mun tyttäreni, 20 on lukenut sun kirjan ja hän on ollut siitä varsin tohkeissaan. Me ollaan puhuttu tästä kirjasta aika usein ja hän Okei. on käyttänyt siellä näitä työkalujakin niin paljon sen omassa elämässään ja voisin kuvitella, että tämä on auttanut monia ihmisiä, tämä sun kirja. Siellä on niin laajasti näkökulmaa ja monenlaisista viitekehyksistä myöskin, että mitä tämä miellyttäminen tarkoittaa meidän ihmisten elämässä. Joo, kiitos. Kiva kuulla ja että siitä on ollut hyötyä myös tyttärelle ja tosiaan saan kyllä paljon palautetta, että se on nimenomaan liiallisesta miellyttämisestä kärsiviä auttanut jotenkin olemaan enemmän totta ja huomaamaan ehkä, että mitä kaikkea tähän liittyy. Just vaikkapa, että se on usein aika epärehellistä, se ei välttämättä ole niin jaloa kuin me selitetään sen olevan, vaan epärehellistä voi olla se, että mä en kerro ihan kaikkea, mitä olisi syytä sanoa. Että epärehellisyys ei ole vaan sitä faktatason valehtelua, vaan myös sanomatta jättämistä. Kyllä, ja mä oon sitä itsekin pohtinut ihan itsessäni, että mitä, kun mä koen, että mä olen aika miellyttävä. Ja Joo, mä luulen, että mä olen ollut miellyttäjä. Ja mä vieläkin välillä pohdin, että mitä mä milloinkin sitten olen, että kyllä se jossakin hyvin syvässä itselläni myös välillä on ollut se sellainen niin miellyttäjän rooli, ja se ei tosiaankaan aina ole ollut niin kuin aikeiltaan niin kuin sellainen positiivinen, vaan siellä on ollut taustalla esimerkiksi kaikenlaista pelkoa ja tietämättömyyttä, osaamattomuutta, myös tietämättömyyttä siitä, että hei, että mä miellytän tässä nyt. Nyt mä menen jotenkin semmoiselle alueelle, johon me nyt aletaan tässä podcastissakin tulemaan, eli niihin motiiveihin. Esitän sinulle täällä kysymyksen ja saat rauhassa pohtia tähän vastausta. Mikä saa ihmiset miellyttämään muita niin voimakkaasti, että se menee omien tarpeiden edelle? Ja jatkan vähän. Voiko miellyttämisen tarve liittyä esimerkiksi hyväksynnän tai rakkauden puutteeseen, mikä on tyypillistä myös addiktioiden taustalla? Eli miksi se menee omien tarpeiden edelle? Ja voiko se liittyä hyväksynnän tai rakkauden puutteeseen? kiitos. Tosi iso ja tärkeä kysymys.
ensinnäkin tuohon, mitä sanoit, että miellyttävä ja miellyttäjä, niin nehän tosiaankin on kaksi eri asiaa. Että mä voin olla hyvinkin miellyttävä olematta miellyttäjä. Eli että se ei menisi liialliseksi, pakonomaiseksi se miellyttäminen. On mahdollista olla miellyttävä ja se on mahdollista olla hyvinkin ystävällinen ja silti totta. Mm. Mutta näihin motiiveihin, niin sä mainitsit tuon pelon, ja usein sen miellyttämisen erottaakin siitä, että se motiivi, kun mä alan tutkia, että mistä käsin mä toimin, niin siellä onkin just se joko torjutuksi tai hylätyksi tulemisen pelko usein, ehkä joku häpeä, Mm. syyllisyys. Voi olla sellainen, mitä kutsutaan krooniseksi häpeäksi, ydinhäpeäksi, että mä jollain tavalla koen, että mä en riitä, mä oon viallinen, erilainen, outo, joten mun täytyy jollain tavalla muokata itseäni, jotta mä kelpaan, riitän, tuun hyväksytyksi. Ja mistä tämä kaikki sitten johtuu, niin useinhan ne vie sinne lapsuuteen. Mm. Se ei välttämättä aina ole se perhe, se voi olla vaikka koulukiusatuksi tuleminen, mutta jonkinlainen kokemus, että mä en riitä sellaisena kuin mä oon. Tai että puhutaan kehityksellisestä traumasta, sulle hyvinkin tuttu asia. Eli jollain tavalla se hyväksyntä on jäänyt ehdolliseksi siellä lapsuudessa. Ja ei ole ehkä ollut turvaa olla totta. Voi olla, että vanhemmat ei ole sietänyt vaikkapa kiukkua tai vihan tunnetta, jolloin mä oon oppinut nielemään sen ja muokkautumaan siihen, mitä ne vanhemmat niinku kestää. Missä määrin he kestävät tunteita, haastavia tunteita, niin lapsi on tosi viisas ja aistii sen, koska mä tarvitsen sen vanhempien hyväksynnän. Ja kun puhutaan näistä tarpeista, niin meillähän on myös se, mitä jotkut kutsuu autenttisuuden tarpeeksi, eli tarve olla totta, tarve olla aito. Jotkut kutsuu sitä totuusvietiksi, niin se on yhtä lailla tarve. Ja miellyttämisen tarve, niin siellähän on se hyväksynnän tarve, joka on meille ihmisille tosi tärkeä perustarve. Mutta miellyttäjänä se hyväksynnän tarve jyrää ne kaikki muut tarpeet alleen, se ikään kuin ylikorostuu. Mutta siellä on tosiaan ne muutkin tarpeet. Ja sitten viimeistään joskus keski-iässä tai myöhemmin se alkaa se autenttisuuden tarve oikein huutaa sieltä, että minä myös. Ja joo, mutta Kyllä, tosi kyllä. inhimillistä tämä kaikki. Kyllä, ja sä tuot nyt ihan uusia sellaisia termejäkin tähän, joka on tosi tervetullutta, kun huomaa, kun itse näiden kanssa pähkii, niin käyttää aika paljon sitä niin kuin samanlaista näkökulmaa ja termejä ja tuo, että meillä on tarve tulla todeksi. Että sellainenkin tarve, että kun puhutaan sitä autenttisuudesta ja jotenkin jos taas niin kuin menen itseen, joka on se ehkä tutuin tarina itselle, kuitenkin se oma tarina, että mulla on ollut ainakin semmoinen, että mä luulin, että näin pitää olla. Niin, että en mä tiennyt, että Mm, mulla on tarve vaikka tulla todeksi, vaan niin kuin luulin pitkään, että näin tässä nyt pitää niin kuin olla. Tämmöistä se elämä on. Ennen kuin tuli toi sisäinen huuto, mitä sä kuvaat, että et, ei. Ja sehän on tullut tuskan kautta, joka mm, liittyy sosiaalisiin suhteisiin. Niinkö, ja kun vielä puhut hei tuosta kiintymyssuhdetraumasta, ja sitten sä puhuit sitä niin kun koulukiusaamisesta, joka menisi tavallaan sinne sosiaalisen traumaan, että kuinka mm. liittyykin sitten niihin sosiaalisiin liittymiskohtiin se miellyttäminen tietyllä. Joo, ja koska on se niin kuin meillä ihmisinä ultrasosiaalisena lajina, se lauman hyväksyntä on ihan ehdoton. Ei siitä ole kovinkaan montaa vuosikymmentä, kun se on ihan konkreettisesti tarkoittanut kuolemaa, että mä joudun yhteisön hylkäämäksi, jolloin on tavallaan luontainen tarve varmistaa se lauman jäsenyys. Mm. Mutta sitten miellyttäjällä se niinku ikään kuin automatisoituu sillä tavalla, että siinä ei ole niinku vaihtoehtoja, vaan se ikään kuin luulen varmistavani sen sillä, että mä mukaudun niihin muihin ihmisiin, kun tosiasiassa mä voin yhtä lailla saada sen olemalla totta. Kieltäytymällä, hei, anteeksi, mä oon pahallani, nyt mulle ei sovi. Mm. Niin usein itsekunnioitus herättää kunnioitusta. Sieltä ei välttämättä tuukka sitä hylkäämistä, mutta se on riski, sieltä voi tulla se. Mutta jotenkin se, mitä enemmän sisäistä turvaa alkaa olla itsessä, niin sit se
helpottuu tämä prosessi, mutta että se on niin kuin meille elintärkeää se hyväksyntä, joten tämä on niin kuin tosi inhimillistä. Se on niin kuin pikakeino saada se hyväksyntä, se miellyttäminen. Kyllä, ja sehän niin tuo sitten esille myös, jos joku rakenne tai sosiaalinen ympäristö ei kestä sitä, että hei, mä olenkin tätä mieltä, ja mä sen täällä yritän ihan miellyttävästi ilmaista, ja sitten jos mut hylätäänkin siitä, niin sehän tuo sen rakenteen näkyville, että tämä ei ole ehkä ihan terve tämä rakenne, Totta. jos sinne hylätään ikään kuin, että siellä ei olekaan niin kuin tilaa muille äänille tai ajatuksille, että siinä ei ole sitä joustavuutta. Ja silloin ehkä herää kysymys, haluanko kuulua juuri tähän rakenteeseen, onko tämä minua palveleva tai ylipäänsä elämää tai ihmissuhteita palveleva rakenne. Ja aikuisena tässä maailmantilanteessa yhteiskunnassa meillä on mahdollisuus jossain määrin kyllä valita, että enää sieltä kukaan ei ehkä tule tuhoudu siitä, että joku lauma mut hylkää, mutta se on siellä meidän systeemissä niin vahvasti. Ja lapsellehan se on eri asia. Pieni lapsi tarvitsee hengissä selviytyäkseen sen vanhempien hyväksynnän, jolloin mä luontaisesti mieluummin valitsen sen kuin sen totta olemisen. Että uhraan mieluummin tämän. Tämä tuo valtavien isojen kysymysten äärelle ikään kuin se mitä sä puhut tässä ja mistä nämä esimerkiksi kaikki nämä mielenterveysongelmat, mitä meillä nyt on täällä tapetilla, niin mistä ne johtuu. Ja yksi suuri ongelma, mitä on tuotu esiin, niin olisi se niin kuin yksinäisyys. Ja jotenkin se, että kuinka tärkeää olisi, että jokainen löytäisi sen omanlaisensa yhteisön sitten, missä olisi sitä tervettä rakennetta. Mä oon Mm. muuten sulta oppinut, tämä tulee vähän nyt tästä ulkopuolelta, mä menen kohta tuohon seuraavaan kysymykseen, mutta kun sä joskus jossain puhuit tai kirjoitit siitä, että kun meillä on niitä erilaisia niin kuin sopeutumiskeinoja tavallaan, tai siis niitä reaktioita, kun tulee se vaarallinen tilanne tai hankala tai vaaralliseksi koettu tilanne, joku sellainen, että me joko jähmetytään tai sitten me taistellaan tai paetaan. Ja sä oot tuonut mulle esiin sen, että, on niin se, että me sopeudutaan, että me lähdetäänkin miellyttämään. Että sekin olisi yksi tällainen niin kuin keino ikään kuin, joka tulee jopa jotenkin sellainen automaattisesti sieltä. Tuolla Sopeutuminen. Yhdysvalloissa trauma-alalla puhutaan tästä paljon. Englanniksihan miellyttäminen psykologisesti on people pleasing, mutta tällä niin kuin hermoston näkökulmasta se on fawning, F-A-2-V-N, tai sitten appeasement. Silloin monia, appeasement on lepyttäminen, eli mä niin kuin, se reaktio on se, että mä alan lepyttämään sitä uhkaa, eli sitä toista ihmistä. Ja nythän tässä tärkeää on huomata, että se ei ole yhtä synnynnäinen kuin nämä muut, eli taisteleminen, pakeneminen, jähmettyminen, ne on meillä luontaisesti, mutta se miellyttäminen tällaisena hermoston selviytymisreaktiona edellyttää jonkinlaista käsitystä jo sosiaalisesta neuvottelusta. Eli ihan vauvoilla ei sitä ole, mutta pienillä lapsilla taaperoilla kyllä jo on. Sitä näkee, ja siinä just nimenomaan se on se, että se ei välttämättä ole mikään aito, siis tällainen vakava vaikkapa väkivallan uhka tai Mm. tulipalotilanne, vaan se voi olla vain toisen ihmisen vihaiseksi tulkittu ilme tai kurttuisat kulmat, niin mun systeemi tavallaan tulkitsee, että nyt tuolla on uhka, sieltä mä en saakaan tykkäämistä, toi ei tykkää musta, jolloin kun sitä on vaikkapa vuosia, vuosikymmeniä tehnyt, niin sieltä aktivoituu se lepyttämisreaktio. Eli mä alan jollain tavalla laannuttamaan, tyynnyttämään sitä uhkaa. Tekeydyn usein harmittomaksi, helpoksi, mukavaksi. Koirathan tekee tätä myös. Ne saattaa heittäytyä selälleen tai alkaa nuolla toista koiraa. Eli se on myös eläimillä, joillakin eläimillä tämä miellyttämisreaktio. Mutta tämä on hyvin mielenkiintoista, koska jos mun hermosto on vaikkapa hyvin ylivireässä tilassa, mä oon tosi kiihtynyt, tai sitten vastaavasti alivireässä tilassa, eli vaikkapa uuvahtanut, turtunut, niin se tulee ikään kuin automaattisesti. Silloin mulla ei ole valintaa. Ja se onkin tosi inhimillistä, niin kuin on tosi tärkeää tuoda tähän myötätuntoa, että se ei ole niin kuin aina tahdonalaista, vaan se tulee sieltä hermostosta. Mutta jos mä hankkiudun siihen, mitä kutsutaan sietoikkunaksi, eli siihen hermostolliseen turvan ja rauhan levollisuuden tilaan, jossa on mahdollista
vaikkapa tuntea yhteyttä toisiin ihmisiin tai ylipäänsä levollinen olo, niin silloin mä pystyn valitsemaan viisasta, itseäni palvelevaa tai toipumista tukevaa käyttäytymistä. Kyllä, ja tästä kaikesta on tosi tärkeää olla niin kuin tietoinen, ja tällaista meissä ihmisissä tapahtuu. Ja jotenkin, että sitä kautta niin kun lähtee ymmärtämään sitä, että se on jopa, niin kuin, ne on niin kuin synnynnäisiä ja sitten varhaisesti opittuja, niin kuin tämä sosiaalinen tai miellyttäminen, se tulee tosiaan pienellä lapsella jo esiin, että voi Mm. lähteä miellyttämään ihan taaperona Mm. ja ikään kuin tulkitsemaan toisten kasvojen ilmeistä sitä, että mitä tässä ympärillä tapahtuu. Ja jos mietitään pientä lasta ja näitä muita reaktioita, niin käytännössähän vaikkapa taisteleminen tai pakeneminen ei ole kauhean järkeviä vaihtoehtoja vaikkapa aikuisten kanssa. En mä pärjää niille aikuisille taistelussa tai mä oon hitaampi juoksemaan kuin ne muut, jolloin se on Mm. jähmettyminen tai miellyttäminen, se luontainen niin kuin lapsella suhteessa aikuisiin. Ja jos ajatellaan sitä miellyttämistä, niin siinähän on jo toimijuutta. Ikään kuin siinä täytyy jotain kuitenkin tehdä ikään kuin. Että se ei jää vain johonkin reaktioon. Joo, ja se on hyvinkin niin kuin siinä puhutaan, että se on sekä siinä on se jotenkin sopeutumispuoli, että mä jotenkin mukaudun siihen tilanteeseen, mutta sitten siinä on se aktiivinen toiminta, että hei, mä niin kuin nyt jotenkin hymyilen tai tekeydyn helpoksi, mukaudun, nauran sun vitseille tai mitä se onkaan, jotta tämä olisi turvallista. Ja siinä on niin kuin turvan hakemisesta kyse, hengissä selviytymisestä. Ja siitä voi lähteä sitten kehittymään semmoinen taito ihan. Sitä voi hioa sitten ihan loppuelämän ja tulee oikein supermiellyttäjäksi. Kyllä, Joo. näin on. Mestarillinen taito on ollut itselläni. Mä oon ajatellut, että tämä on mun supervoima, että tämä hanska on tämä on tämä juttu. Että tässä mä oon vaan tosi hyvä. Ja siksi siitä onkin ollut vaikea luopua, kun se on ollut niin semmoinen, että suorastaan minuuden mittari tai minuuden elementti, että mä oon tällainen. Tämä on mun supertaito. Hurjaa, mä oikein tunnen koko kehossani jotenkin semmoista väreilyä, kun kuuntelen tätä ja tunnistan niin itsessänikin tämän, että et taitaa olla minullekin se ensimmäinen niin selviytymiskeino ollut näistä hyvin tuttua ja siellä on se läheisriippuvuuden juuri. Mm, Jos mennään ehkä tästä nyt sujuvasti tuohon läheisriippuvuuteen, että mulla on siitä täällä kysymys sulle. mm. Joo, miten miellyttämisen halu ja läheisriippuvuus voi olla yhteydessä toisiin? Ja sitten, että voiko jatkuva miellyttäminen toimia mekanismina, joka estää läheisriippuvuuden tunnistamisen ja käsittelemisen, eli vähän tällainen niin kuin läheisriippuvuus ja miellyttäminen, ovatko yhteydessä Tärkeää. toisiinsa ja miten ovat? Entäs ehkä ensin siihen? Mm. Hmm. Mun selvityksen perusteella siis, mitä tähän kirjaanikin läheisriippuvuutta öö, tutkin ja näiden yhteyttä, niin kyllä niillä on tosi vahva yhteys. Hmm. Miellyttäminen on yleinen läheisriippuvuuden piirre tai ilmenemismuoto, koska miellyttäminen, ja nythän korostan, että tässä puhutaan aina liiallisesta miellyttämisestä, että silloin kun se on yksittäinen valinta jossain tilanteessa, niin se voi olla hyvinkin tarkoituksenmukaista. Mun ei Hmm. aina tarvitse valita kaikkia maailman konflikteja. Voi olla silleen, että nyt mä säästän voimia, enkä Hmm. mene tuohon konfliktiin ja vähän jotenkin miellytän tässä tilanteessa tietoisesti. Joo. Mutta silloin kun puhutaan sellaisesta, että se on mennyt liialliseksi, jolloin se hallitsee mun elämää, se ohjaa valintoja ihmissuhteissa usealla elämänalueella tai jollain elämänalueella, niin silloin mulla ei ole enää sitä valinnan mahdollisuutta, vaan mä vaan toimin automaatiolla. Ja tässä on kyse aina reaktiivisuudesta. Se miellyttäminen on reaktio johonkin, mitä tapahtuu. Se voi olla niin vikkelä toiminto, että mä en ehdi nähdä sitä, että mistä se tulee, mutta siellä on aina joku tunne, joka herää. Hmm. Jos mä alan hidastetusti katsoa, että mitä siinä tapahtuu, niin mulla herää esimerkiksi torjutuksi tulemisen pelko. Tai siellä on vaikkapa häpeä tai syyllisyys, jotka on myös yleisiä motiiveja miellyttämiseen. Niin mulla herää se tunne, nyt toi ei tykkää musta,
pelko, josta käsin mä miellytän. Ja sitten jos miettii läheisriippuvuutta, niin mua on auttanut ymmärtämään sitä. Se läheisriippuvuus on muutenkin vähän harhaanjohtava sana, kuten ollaan sunkin kanssa puhuttu. Mutta siellä on, että mua on auttanut sellainen käsite kuin reagointiriippuvuus. Että mä oon riippuvainen reagoimisesta sen sijaan, että mä kohtaisin sen tunteen, mikä tulee. Ja miellyttäminen on kontrolloimisen muoto. Mä kontrolloin ikään kuin toisen ihmisen tunteita. Hei, ethän suutu mulle, niin nyt mä lupaudun ja myönnyn ja suostun tai hymyilen sulle tai kehun sua tai mitä se onkaan. Ja, Jotta sille toiselle ihmiselle ei tulisi haastavaa tunnetta. Jotta minulle ei tulisi haastavaa tunnetta, jotta en joutuisi kohtaamaan epämukavuutta. Eli mm, tässä on just tämä, että pohjimmiltaan mä suojelen itseäni siltä epämukavuudelta, vaikka mä saatan selittää, että tämä on tuota toista varten, jotta sillä olisi helpompaa. mm. Ja siinä mielessä tämä on aika itsekeskeistä. Ja just läheisriippuvaista toimintaa, se kontrolloiminen voi olla muutakin. Se voi olla aktiivista semmoista määräilemistä tai Mm. näin. Mutta miellyttäminen on yhtä lailla kontrolloimista, sellaista hienovaraista, pehmeää, pörröistä kontrollointia, jolloin me ei välttämättä tajuta sitä edes kontrolloimiseksi. Mutta mä kontrolloin myös omia tunteitani. Kyllä. Niin tämä on se on niin kuin yksi läheisriippuvainen käyttäytymismalli. Mutta kaikki miellyttäjät ei välttämättä ole läheisriippuvaisia sit kuitenkaan. Ja läheisriippuvuudessa on niin monia muitakin niitä muotoja, mutta tämä on yksi. Mielenkiintoista kyllä, ja just tuo läheisriippuvuustermi, toisaalta on aika hyvä, että se on niin huono, koska se on niin huono, niin se ehkä laittaa meidät ajattelemaan, jotka askarrellaan tämän aiheen piirissä, että mitä tällä niin oikeasti tarkoitetaan, mitä se läheisriippuvuus on syönyt sisäänsä, että se onkin sitten joku tällainen selviytymismekanismi siellä taustalla. Sä sanoit reaktioriippuvuus, ja sitten se reaktio olisi tässä nyt ikään kuin se miellyttäminen. Se voisi olla joku toinenkin. Se voi Joo, olla jollain tavalla kontrollointi, joka voi olla erilaistakin kontrollointia, ja voi olla toki vaikka pakottamistakin, mutta tämä on tämmöinen, niin kuin sä sanoit, pörröinen. Miten sä sanoit, pehmeän pörröinen? Että se on mm, aika ovela ja taitavakin tapa kontrolloida, miellyttää. on tosi hienovaraista manipulointia. Kyllä. Manipulointi on aika raju sana, mutta sitä se on käytännössä. Siis jos miettii, sitä on niin kuin monenlaista sitä manipulointia. Se ei ole vain välttämättä sellaista häikäilemätöntä, tiedostettua, tahallista tai pahantahtoista, vaan se voi olla tosi tiedostamatonta, koska mä en pysty sietämään sitä, että jollekulle tulee pettymys tai suuttumus tai paha Mm. mieli, niin sit mä manipuloin hänelle miellyttäviä tunteita Kyllä, kyllä. uhraamalla itseni. Juuri näin. Ja jotkut ihmissuhteet, se dynamiikkahan voi perustuakin tähän, että mä olen tässä miellyttämässä sinua ja jotenkin säästämässä sinua ikäviltä tunteilta ja niin kuin, että sun ei tarvitsisi kohdata sitä, joka saattaa, joillakin yksilöillähän se saattaa, että se on oikeasti uhka, jos hän joutuu Mm. kohtaamaan vaikeat tunteet tai häntä konfrontoidaan jotenkin, että kyllähän se liittyy tiettyihin niin ihan persoonallisuushäiriöihin, että siihen tarvitaan niitä pehmeitä ihmisiä ympärille, että koska ihminen ei kykene kestämään sitä, mitä sieltä omasta itsestä nousee, jos häntä konfrontoidaan kyseenalaisesti. Kyllä. Ja tästä täytyy huomata, että joskushan se voi olla ihan viisas valinta, jos mä oon vaikkapa väkivaltaisen ihmisen kanssa, niin se voi olla todella viisas valinta siinä tilanteessa miellyttää, jotta Kyllä, mä pysyn hengissä tai joo, terveenä. joo. Sitten, nyt hävisi ajatus. Ei mitään, tiedätkö, tulee mieleen, tässä tuli jo pari kertaa, mä nyt tähän sen yhtäkkisesti heitän, niin toi Tukholma-syndrooma. Että ikään kuin, että siinähän tämä tapahtuu ikään kuin tällainen mekanismi, että lähdetään miellyttämään sitä kidnappaajaa, pahantekijää, joka on aiheuttanut tämän vaaran, ja me ollaan hänen varassaan nyt tässä tilanteessa, niin kuin henki jopa uhattuna. Mä just tästä kuuntelin Stephen Porges, joka on tämän polyvagaaliteorian kehittäjä, Joo. puhuu tästä, että itse asiassa se appeasement, eli lepyttämisreaktio,
appeasement response olisikin niin kuin, tähän puhuu appeasementista pelkästään, eli lepyttäminen olisikin parempi sana sille Tukholman syndroomalle, joka usein käsitetään niin, että siinä kidnappattu rakastuu tai kiintyy siihen kidnappaajaan tai sieppaajaan, kun tosiasiassa kyse on hengissä selviämisestä eikä rakkaussuhteesta. Että se vähän niin kuin aliarvioi niiden siepattujen kokemusta, että Ja jos puhutaan niin kuin rakastumisesta tai kiintymisestä, kun he vaan haluavat pysyä hengissä. hurjaa, hurjaa. Et kyllä jotenkin, kun sanoit tuossa, että se on niinku, tämä on miellyttäminen on niinku itsekästä, mutta siellä tulee mieleenkin se, että se on niinku yksilön niinku hengissä selviämiseksikin myös niinku tarkoituksenmukaista. Et sillä lailla tavalla niin tärkeää, vaikka se taito ei sitten välttämättä tuo meitä hyvään elämään, niin kun jos se miellyttäminen sillä vahvistuu vähän joka elämän alueella, että mä hukkaan itseni. Ja hei Johanna, jos sulla tulee mieleen se äsken, mikä katosi, niin sano sitten tässä. Joo, Tuli. kerro. Tuli, koska mä mietin tätä, että usein minulla ne miellyttämistilanteet ei ole ollut sillä tavalla, että mä niin kuin aidosti estäisin väkivaltaa tapahtumasta, vaan pikemminkin sellaisia tosi hienovaraisia toisen ihmisen pettymyksen välttämistilanteita, jossa mä ikään kuin luonnostaan tuntosarvet tietää, että nyt mun pitää sanoa tällä tavalla, jotta mä saan enemmän tykkäämistä, jotta mä en vaikkapa kerro jotain asiaa, mistä mä tiedän, että toinen ihminen ei tykkää, niin mä jätän sen kertomatta, vaikka se on jotenkin mulle totta ja se olisi tässä. Mm. Vaikkapa, että hei, mä oon tullut yksityisautolla sun luo, jos on joku ystävä, joka paheksuu yksityisautoilua. Niin tällaisia mä oon niin kuin jättänyt kertomatta, jotta siellä ei syntyisi joku tunne. Mutta kun kyse on tämän kaltaisesta tilanteesta, niin on alkanut miettiä sitä, että voihan olla, että sille toiselle ihmiselle olisi jopa hyödyllistä tuntea niitä hänen tunteita. Mm. Tai ylipäänsä sille ihmissuhteelle, jotta läheisyys voi lisääntyä, jotta mä tuun myös todeksi. Hei, tällainen mä oon. Mä nyt välillä yksityisautoilen. Mm. Ja niin kuin se, että mä suojelen toisia ihmisiä kroonisesti pettymykseltä, niin se ei välttämättä olekaan niin vastuullista, kun mä oon selittänyt. Koska silloinhan mä estän heitä tuntemasta pettymyksen tunnetta, joka heidän ehkä olisi syytä tuntea, jotta he voivat kasvaa tai Mm. kehittyä tai tuntea ihmisyyteen kuuluvaa tunneskaalaa. Niin mikä mä oon sanomaan, että toi toinen ihminen ei pysty tai kestä tai sen näin. Tämä on niinku yksi näkökulma, joka on auttanut itseäni. Ja kuinka paljon me auttajat myös niin sorrutaan tähän, että me halutaan auttaa ihmistä, joka tulee vaikka kivun kanssa vastaanotolle, on sitten terapeutti tai hoitaja, lääkäri, kuka vaan, että me halutaan auttaa, että se kipu pois. Mä annan sulle nyt vaikka tämän lääkkeen, että saat sen pois, joka voi olla tosi tärkeää, mutta se, että meillä on vaikea sietää sitä toisen kipua, on se sitten henkistä tai fyysistä, että me halutaan ratkaista ja pois se Mm, toiselta. just niin. Mä en halua aiheuttaa sulle pettymyksiä, mutta mä muistan jossain läheisriippuvuustekstissä, olisikohan ollut semmoinen kuin Healing Eagle, ennen oli ainakin tällaisia tekstejä, mä en tiedä onko niitä enää, ja siellä oli tällainen, että hei tutkipas vähän sitä sun hyvän tahtoisuutta, että kuinka paljon siellä taustalla on se, että sä haluat, että toi tyyppi voi hyvin, että sulla olisi hyvä olla sen kanssa. Joo, joo. Sitten tuleekin, että hei, totta. Ja silti voi olla niin hyvän sydäminenkin ja hyvän tahtoinen. Joo, ja usein se on ihan aito, että mä en halua kärsimystä muille. Se on ihan aito jalomielinen tarve Joo. siellä. Öö, mutta turvastahan tässä on kyse, jotta mä pysyisin turvassa. Kyllä. Mutta sitten kun mä haen kroonisesti sitä sieltä itseni ulkopuolelta, että anna mulle se tykkääminen, anna mulle se turva, niin mä tuun tosi riippuvaiseksi siitä Mm. sen sijaan, että mä opettelisin itse antamaan itselleni sitä turvaa ja vaikka tunteen niitä epämukavia tunteita. Kyllä tosi tärkeä se itsevanhemmuus, että musta tulee se, joka mä voin laittaa sen kanssa, hei Kristiina, ei ole mitään hätää, kaikki on hyvin. Ihanassakin laitat siellä käden. Olen käynyt 3 vuoden traumaterapian ja siellä kyllä tosi paljon siis oli sitä vakauttamista ihan kyllästymiseen asti, että aina ensin luodaan se olotila, mistä me voidaan tutkia sitten asioita, että olisi mahdollisimman niin kuin rauhallinen ja hyvä olo.
Kyllä. Hei, sulla oli muuten vielä se kysymys niin kuin toipumiseen liittyen, että voiko No, se miellyttäminen estää sitä? niin. Joku tällainen, niin mä ajattelen, että öö, musta tuntuu, että läheisriippuvuudesta toipumisessa just tosi olennaista on alkaa kohdata niitä tunteita ja huomata niitä impulsseja, mitä herää toimia, kun mulle Mm, tulee haastava tunne. Niin se on oikeastaan ihan sama kuin se miellyttämisestä toipuminenkin, että alkaa jotenkin tunnistaa, hidastaa vähän tahtia, tunnistaa mitä tapahtuu, mm, suostua siihen epämukavuuteen, jolla mä voin valita, että reagoinko mä vai enkö. Et tehdä tilaa sen reaktion ja impulssin tai jonkun tällaisen yllyttävää. yllykäs, sä käytät, se on hyvä, yllykkeen väliin. Joo. Jos sä puhuit tuossa aiemminkin, aika aluksi sanoit pakonomaisuus-sanan, että jos ajatellaan sitä addiktiota, kun siihen liittyy se vahva pakonomaisuus, että yksi kerran kertoi läheisriippuvuudesta kärsivä, että hän tuntee, että hän niin kuin istuu käsiensä päällä näin täällä tuolissa, että hän ei reagoisi, kun hänellä niin tekisi mieli lähteä ohjaamaan tai kertomaan tai pelastamaan. Et siinä se kyllä saa todellakin pidätellä, jos siitä on tullut jotenkin pakonomaista siitä miellyttämisestä tai muusta läheisriippuvaisesta käyttäytymisestä. Miten sä tämän pakonomaisuuden, joka nyt menee aika sinne addiktioomaailmaan, niin miten sä sen näet? Joo, se on just, jos kylläkin pakonomaista, että mulla ei ikään kuin ole niitä vaihtoehtoja silloin, kun puhutaan liiallisesta miellyttämisestä ja niin kuin hankalaahan tässä on just, sä sanoit, että tämä on niin kuin salakavala, niin se, Hmm. että se näyttää minuudelta, se näyttää persoonallisuudelta, se näyttää ystävällisyydeltä, Ja, kohteliaisuudelta tai huomaavaisuudelta, että mähän vaan oon tällainen. mm, Ja tällainen kuuluu olla, niin kuin sanoit, että näin täällä kuuluu käyttäytyä, että näin hyvät ihmiset käyttäytyy. joo, Ja se hyvä ihminen on monelle miellyttäjälle semmoinen, että mä haluan olla hyvä ihminen, mutta ei mm, ole ehkä sellaista ollut turvaa tai turvallisia kokemuksia siitä, että se hyvä ihmisyys on myös itseä kohtaan hyvää ihmisyyttä, että mun täytyy olla turvallinen ja luotettava ihminen myös itselleni, eli itseni puolella. Että tavallaan jos puhutaan kiltteydestä, niin myös kiltti itseäni kohtaan, mikä tarkoittaa, että aina mulle ei käy ja aina mä en ole hyvällä tuulella ja joskus se, mitä mä teen, niin tuottaa pettymyksiä muille ihmisille ja se on ok. Että jotenkin se semmoinen niin miellyttäjänä en ikään kuin ole sallinut itselleni sellaista laajaa ihmisyyttä, joka on yhtä hyvää. Sekin on hyvää ihmisyyttä. Ei se tarkoita, että mun tarvii olla töykeä tai tyly tai kusipää, kun mä sanon ei. Et usein moni miettii, että sittenhän musta tulee tosi ilkeä tai vittumainen, jos mä lopetan miellyttämisen, mutta kun se ei tarkoita sitä. Meillä mm, ei ole kauheasti esimerkkejä siitä, että mikä on semmoinen jämäkkä ystävällisyys. Eli se, että mä voin kieltäytyä ja laittaa rajoja tosi mm. huomaavaisesti ja ystävällisesti ja miellyttävästi. Tämä rajojen laitto, täällä on siitäkin kysymys jotenkin, että tavallaan siitä puhutaan paljon, siitä, että nyt laitat rajat, ja on tärkeää laittaa rajat, ja jotenkin se rajat-asia tulee niin kuin tosi usein esiin liittyen tähän niin kuin liialliseen kiltteyteen, miellyttämiseen, läheisriippuvuuteen, että jotenkin sitä pidetään semmoisena hyvin keskeisenä, jopa ensimmäisenä niin kuin toimenpiteenä. Tuota, niin, mitä sä ajattelet näistä rajoista ja miellyttämisestä? No onhan se miellyttäminen hyvin rajatonta toimintaa. Siinä ei oikein kunnioiteta omia rajoja, mutta ei välttämättä myöskään toisen rajoja siinä mielessä, että mä saatan tehdä toisesta ihmistä tulkintoja kysymättä. Että nyt se on vihanen, nyt se ei tykkää musta, nyt se varmasti ajattelee, että mä oon huono ihminen tai mitä se onkaan. Että mä niinku uiskentelen sinne, no täällä päihdealalla puhutaan aivoluteilusta, että mä ikään kuin menen luteilemaan sen toisen ihmisen mieleen
kysymättä, että mitä sä koet, mikä on sulle totta. Että jos mä kieltäydyn, niin tuliko sulle paha mieli? Mm. Se on hyvin rajatonta. Mutta mun mielestä se ei-sana on sinänsä niin kuin toipuvan miellyttäjän ehkä tärkein sana, koska jos toipuminen on toisin toimimista, eli se tarvitsee toimintaa, Mm. niin se liiallinen myöntyminen, suostuminen, kyllän sanominen, lupautuminen, niin se on niin kuin automaatio usein miellyttäjälle. Niin jotta mä voin alkaa toimia toisin, niin mun täytyy alkaa tuoda sinne mun systeemiin ihan sitä ei-sanaa ja ihan hermostoon sitä taistelureaktiota, jonka terve muoto on rajoista huolehtiminen. Eli usein, jos mulla miellyttämisreaktio on ylikorostunut, niin se taistelureaktio terveessä muodossaan on vähän jumissa. Ja Mm. se tarkoittaa myös sitä, että mä uskallan olla totta, uskallan pitää omia puolia, uskallan pyytää palkankorotusta, uskallan lähestyä kiinnostavaa ihmistä, uskallan sanoa ei. Niin koen, että se on tärkeää, mutta yhtä lailla se tulee helpommaksi, kun mä opettelen lisäämään turvaa, sisäistä turvaa. Eli se menee jotenkin käsi kädessä. Ja se turvan lisääminen on vaikkapa niiden tunteiden tuntemista, tunnetaitojen kehittämistä, oman hermoston rauhoittamista. Niin sitten se ei-sanominen tavallaan helpottuu sitä kautta, kun minussa on jo enemmän turvaa. Et sinne ei välttämättä pelkällä ei-sanomisella ei ehkä pötkitä pitkälle, vaan että se pyytää niin kuin munkinlaista toimintaa. Ja se voi olla usein vaikeaa niin kuin vaan sanoa ei, ihan jos ei ole ollut lupaa siihen. Niin ehkä se turvan rakentaminen voi alkaa sit muuta kautta myös. Et pelkästään se rajojen laittaminen ei niin kuin aina ihmisillä ei välttämättä pysty. Kyllä. Ja tosi tärkeää tuossa omassakin työssäni, kun paljon tämän teeman ympärillä, näiden rajojen ympärillä pyöritään sitten kun ihminen saa siihen tukea, että tämä on ok laittaa näitä rajoja ja jotenkin sitten kun niitä laitetaan ja sitten kun tullaan seuraavan kerran vastaanotolle, niin jotenkin näkee, että nyt on jotain tapahtunut. Ja se voi olla se kasvu niin kuin tosi iso harppaus, että hei, mä tein sen. Mä valmistauduin, mä kirjoitin puhelimeen listan, mitä mä sille äidilleni aion sanoa. Mä sanoin sen hänelle, no reaktio on, nehän aina on mitä on. Joskus ne on, voi johtaa nopeasti hyvään tai voi olla, että katkeaa suhde hetkellisesti tai lopullisesti. Mutta sitten kun tullaankin vastaanotolle, on, että ja nyt mä oon sen niin tehnyt, että siinä usein seuraa sit semmoisia hyviä asioita. Mutta sitten kun mä menen tiiäks, itseeni, miten mä oon tämän käynyt läpi, niin mulle tuli niin aluksi semmoinen syyllinen olo, että mitä mä nyt, niin kuin, oliko tuo nyt tarkoituksenmukaista ja oisinhän mä voinut ja olinpa mä nyt pikkumainen, eihän se olisi minulta paljon niin kuin, tilaa ottanut. Ja että mä tutustuin sellaiseen sisäiseen puheeseen, sitten kun mä laitoin niitä rajoja, niin ensin että tuli niin tämmöinen niin krapula jopa, niin kuin, läheisriippuvaisen tai krapula, että syyllisyys. Olisiko näin saanut tehdä? Ja sitten mä joudun käsittelemään sitä ja mitä se oli niin kätkenyt sisään, että tuleekin syyllisyyttä, kun mä laitan rajat. Tämä on ihan tosi tärkeä asia. Hyvä, kun sä nostit sen esiin. Ja ihan noin niin kuin läheisriippuvaisen vierotusoireet tai krapula. Ja koska mä jotenkin ajattelen, että sinne, kun joskus moni kysyy, että miten voisin laittaa rajoja tai kieltäytyä ilman syyllisyyttä. Mm. Vastaus on, että ei välttämättä mitenkään. Että se vaan menee sen syyllisyyden kautta. Että Joo. se täytyy ensin kohdata, että mulle tulee tämä syyllisyys, Joo. nämä vierotusoireet ja kohdata se epämukavuus ja niin kuin, syyllisyyttä, että nyt ollaanpa tämän kanssa sen sijaan, että mä rupean reagoimaan näihin ääniin, että olinpa mä nyt itsekäs. Joo. Sitten se pikkuhiljaa helpottuu kerta kerralta ja lopulta sitä ei ehkä enää ole, koska se on niin itsestään selvää, että totta kai mulla on oikeus laittaa nämä rajat, mutta sinne ei voi niin kuin hypätä. Se on prosessi ja se syyllisyys ja häpeä, kuinka se voi olla tosiaan sukupolvelta yli periytynyttä ja psykoanalyyttisen teorian mukaan se ikään kuin voi olla, että se on niin kuin joku toisen jopa, että sä kannat, niin kuin, että se tulee jostakin toiseudesta se syyllisyys, että se ei johdukaan siitä, että mä tekisin nyt jotenkin väärin itseäni
kohtaan tai muitakaan kohtaan Mm. mitenkään suurissa määrin, että vaikka mä kieltäydyn ja tuotan itselleni siitä ihan hyvää, että se tuleekin sitten jotenkin sieltä jostain muualta. Tai ainakin itse olen joutunut tutkimaan ihan syntyjä syviä, että miksi mulla tuntuu syylliseltä, kun mä laitan rajoja. Ja hei, haluan vaan tähän sanoa vielä, että mä luulen, että mun kohdalla se johtuu myös siitä, että kun mulla on addiktiotausta, että mulla Mm. on se päihderiippuvuuskin siellä taustalla, ja mä olen oikeasti aiheuttanut niin käyttäytymisellä ongelmia muille. Totta. Joo, se voi olla varmasti toipuvalle päihderiippuvaiselle se ei-sanominen siinäkin mielessä just vaikeaa, että siinä on se hyvittäminen, että mä haluan hyvittää näitä ihmisiä, keitä mä oon vahingoittanut. Ja mut kun se ei-sanominen ei tarkoita sitä, että mä en voisi hyvittää. Tai ne on niin kuin kaksi eri asiaa, mutta se saattaa niin kuin samaistua siihen. Helposti sekoittuu täällä meillä sisällä, että ne asiat sitten, että Joo. kyllä. Ja onhan se niin kuin riippuvuudesta toipumisessa se ei-sanominen myös tosi tärkeää, jotta mä voin sanoa niille entisille päihdekavereille ei ja toipua. Niin No, se on välttämätöntä. kyllä. Että tosiaankin ne niin sisäiset rajat ja ulkoiset rajat, ja sitten sä sanoitkin tuossa kivasti, että yhtäaikaisesti siinä sitten voi lähteä kasvamaan tai siellä sisällä semmoinen niin kuin armollisuus tai itsemyötätunto itseä kohtaan. Että kun laittaa sen rajan ja sanoo sen ei, niin sitten, että no mille mä sitten sanon kyllä, kun mä kieltäydyn tästä. Mm. Itsellesi, hyvinvoinnillesi, Niin. sille mitä oikeasti haluaa tehdä. Mm, Koska ei-sanominen on aina kyllän sanomista jollekin. Ja, kyllä. ja, ja mä ainakin jotenkin ajattelen, että jos joku ihminen ei koskaan sano mulle ei, niin mun on vaikea luottaa myös hänen kyllä-sanaan, koska sitten siinä on se, että sanooko tuo nyt oikeasti, onko tämä oikeasti nyt myöntyminen, jos siellä ei koskaan sitä ei-sanaa vaihtoehtona, jolloin se on ikään kuin vähän epäluotettavaa, hähmäistä. Semmoiset supermiellyttäjät ihmiset on vähän pelottavia, koska joskus huomaa, että siellä saattaa näkyä se semmoinen ei kuitenkin siellä taustalla ja semmoinen niin takakireys ja sitten siinä on sellainen, että niin kuin, minä tässä nyt hyvää hyvyyttä, niin tulin tänne sinua auttamaan tai tulin jotakin ja sinä vain noin. Siihen tulee helposti myös semmoinen niin kuin ilmiö, joka on tavallaan ikään kuin sitä totta, että tämä henkilö olisi ehkä halunnut kuitenkin sanoa ei, mutta hän sanoo kyllä, koska hän ei uskalla sanoa ei, koska pälä, pälä, pälä. Mm. Mm, just näin. Että se Ja vielä tästä niin. ei-sanomisesta Mm. tärkeää huomata, vaikka sanoin sen, että se ei tarkoita sitä, että se täytyy tehdä tylysti tai töykeästi, niin joskus, jos siihen ei ole ollut sisäistä lupaa kieltäytyä, niin se saattaa aluksi tulla jotenkin vimmaisesti tai vähän Mm. aggressiivisestikin, koska Ja, se on niin kuin, että no ei! Ja ja, siihen on kertynyt sitä paljon sellaista kuormaa, kun minulla ei ollut mahdollisuutta, niin nyt hitto ei. Ja nyt oli lievä äänensävy vielä siihen, mitä itsekin joskus pelästynyt, että oho, tulipas se vimmalla. ja, Mutta usein se menee sitä kautta, että se ensin tulee vähän voimakkaasti ja sitten se voi niinku ikään kuin tasapainottua, kun mulla on sisäinen lupa ja selkeys siitä, että totta kai mä voin sanoa ei, niin silloin sen ei tarvikka enää tulla niin no, voimalla. Ja sitten ja. huomaa, että monille on myös ollut tärkeää voida saada olla tyly. Mm. Että jos mulla ei ollut lupaa siihen, niin voisinko mä niinku harjoitella, mitä se tarkoittaa vaikka kaupan kassalla, että mun ei tarvitse kaikille hymyillä tai että mä voin näyttää ikään kuin vakavalta tai Ja, mm, mm, niin kuin masentuneelta tai hymyttömältä, niin jotenkin ja, sallia itselleen myös niitä vastakohtia, niin joitakin se auttaa, semmoinen lupa. kyllä. Tosi tärkeä. Mä olin jossain kohtaa sellaisessa ihmissuhteessa, jossa mä niin opin huomaamaan, että tämä ihminen sanoi lähtökohtaisesti ei aina, tai tosi usein. Ja mä niin huomasin, että hän niin usein palasi sitten tavallaan siihen asiaan. Että kun tulee tutuksi joku ihminen, niin sitten siellähän voi olla, että hei, tämä usein kieltäytyy aluksi, mutta hän sitten itse aina palasi siihen. Et, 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 tota,
ensin tuli se oma suojelu, oman tilan suojelu, ja sitten ehkä palasi siihen, että Mm. voisi tässä nyt ollakin jotakin kuitenkin. Ja Joo. se myös se, että jos aluksi tosi tärkeää, että tulee niitä rajoja ja opettelee sanomaan ei, ja sitten tulee sitä joustavuutta. Joillekin ihmisille ei voi olla ikuisesti ei, mutta sitten että se on, niin kuin, voi tarkoittaa niin kuin eri asioita ihmissuhteissa, eri suhteissa siis. Mm. Mm. Just näin. Joo. Niin, mä katson näitä kysymyksiä. Ollaan puhuttu rajoista, me ollaan puhuttu tästä miellyttämisen dynamiikasta ja vähän, että mistä se meille kumpuaa, että se on vahvasti siellä ihmisyydessä. Ja tuossa lopuksi mä toivon, että sä kerrot vähän lisää sun toiminnasta. Mä tiedän, että sulla on myös semmoista auttamistoimintaa, mutta mentäisikö hetkeksi toipumiseen? Me ollaan sitä sivuttu tässä jo vähän, että mitä niin kuin tuossa sä sanoit, että mä sanon kyllä omalle hyvinvoinnille ja tulee niitä, ikään kuin se tulee sitä hyvää. Mutta mitä kaikkea se niin kuin tarkoittaa sen miellyttämisestä toipuminen? Mm. Ihana kysymys. Tota, se toipuminenhan on aika laaja sana. Joku saattaa käyttää myös vapautumista tai irtipääsemistä tai irrottautumista, jotka myös on yhtä laajoja ja vähän epämääräisiä. Niin Mm, mä usein ajattelen, että rehellisyys tai totta oleminen voi olla semmoinen konkreettisempi käsite, josta napata kiinni, mm, koska se miellyttäminen on ikään kuin valheellista, se on epärehellistä. Mä en ole ihan totta. mm, Niin sitten se, että mä alankin, no psykologiassa puhutaan valeminästä ja aitominä, niin jos läheisriippuvuuskin on vähän niin kuin valeminuutta, se ei ole ihan, sen on minä, se on niin kuin käyttäytymismalli, suoja, selviytymiskeino tai mitä siihen liittyykään, niin se aito minä, että alankin olemaan vähän enemmän totta ja rehellisempi siitä, että mitä mä toivon, tarvitsen, haluan. Miellyttäjänä on helppo teeskennellä, että mä olisin samaa mieltä muiden kanssa, ikään kuin vaikkapa siitä, että mihin mennään lounaalla syömään, työpaikan, työporukan kesken. En välttämättä sano, että mä haluaisinkin mennä tonne. Niin alkaa vaan tuoda enemmän sitä esiin, että mitkä on ne mun mieltymykset missäkin tilanteessa. Aina niitä ei tiedä, ja useinhan miellyttäjällä voi olla tämä, että mä en niinku tiedä, mitä mä haluan. Ei ole käsitystä omista tarpeista ja haluista, ja saattaa ajatella, että ne toisen ihmisen tarpeet on minun tarpeitani myös, niin kuin mukautua alitajuisesti. Mutta lisätä sitä tietoisuutta, että jos tässä tilanteessa ei olisi ketään muita ihmisiä, niin mitä mä tekisin? Sieltä voi löytyä se, että mikä olisi mulle totta nyt. Ja alkaa tuoda sitä esiin, että mä haluaisin mennä tonne kiinalaiseen tänään. Sen mm, ei tarvitse toteutua, mutta tärkeää sanoa se. Ja sitten miellyttäminen elää aina kaikessa hähmäisyydessä. Se saa voimaa kaikesta epäselkeydestä ja siitä, että asioita ei sanota suoraan. mm, Niin mä itse olen huomannut, että sen esiin tuominen ensin itselle, niin kuin, että että okei, että mikäs tämä mun motiivi tässä toiminnassa nyt on, että mä haluan mennä tonne muuttoavuksi, että onko se ihan pyyteetön auttamisen halu vai onko täällä joku pelko, että sit se, niin kuin se kaveri ei enää tykkää musta tai meidän välit menee. Niin mm, jotenkin alkaakin tuoda sitä esiin, että hei, niin kuin itselle ensin, hei, nyt täällä onkin tämä hylätyksi tulemisen pelko. Ja sitten ehkä toiselle, jos on turvallista. Että hei, mä huomaan, että mua pelottaa, että sä et enää tykkää musta, jos mä sanon ei, ja valitettavasti nyt on sellainen tilanne, että mä en sinä päivänä pääse. mm, Ja tämä vähän pelottaa mua, ja meidän ystävyys on mulle tosi tärkeä, ja mä halusin sanoa tämän, että mä haluaisin miellyttää sua nyt tässä tilanteessa. Tai jos mä huomaan, että mä oon miellyttänyt vaikkapa eilen, niin jos se on läheinen ihmissuhde, niin olen huomannut, että se kannattaa tuoda esiin. Että tuossa tilanteessa huomaan, että mä en ihan kuunnellut itseäni ja mä suostuin mennä sunkaan kävelylle, vaikka oikeasti mä olisin vaan halunnut katsoa televisioa tai mm, mitä tahansa. Ja mun on tärkeää tuoda tämä esiin,
jotta mä vapautuisin tästä. Koska tällä tavalla se voi niinku sulaa. Sen ei tarvi olla joku häpeällinen salaisuus, että nyt tälleen mä toimin ja voi ei ja olipas noloa. Vaan silleen, Mm. että mä voin tuoda sen esiin läheisessä ihmissuhteessa, että tällainen toimintamalli mulla on ja nyt mä luiskahdin tähän ja mä haluan kertoa tämän, jotta tämä voisi niinku sulaa. Ja usein se lisää läheisyyttä. Mm. Tosi tärkeää tuo, mitä kerroit, ja se, että aluksi tosiaan, kun lähtee luopumaan, toipumaan, vapautumaan, mitä se onkaan, se oma termi, senkin saa itse määrittää siitä miellyttämisestä, niin ei välttämättä tiedä edes, mitä tarvii. Ja tuo työkalu tosi hyvä, että jos mä olisinkin tässä yksin, niin mitä mä tekisin? Et, Mitä et, sä tekisit just nyt? niin, mitä mä tekisin, jos mä... Kysyt sä nyt multa sitä? Joo. Jos mä olisin nyt tässä yksin. Mä varmaan menisin tuonne paistinpannulle ja alkaisin tekemään tuota lounasta joka seuraavaksi. Ja jos mä olisin tässä yksin, joo, se olisi mulla varmaan se, mutta mulla vaan on sellainen tunne, että musta on niin kiva olla tässä, että seuraavaksi kun mä menen tuota lounasta tekemään, mä varmaan niin fiilistelen tätä, kun sain olla sun kanssa tässä, että sitä mä varmaan tekisin. Ja kyllä jos ajattelen itseäni, niin tämä on ollut mulle semmoinen niin kuin tosi suuri addiktio. Mä puhun aina usein kyllä läheisriippuvuudesta, mutta se, että se mun miellyttäminen tai se, mä oon kehuskellutkin joskus itseäni, että mä tuun kaikkien kanssa toimeen, niin kuin, ja Joo. joku sellainen, niin on ollut iso juttu niin kun sanoa aika monelle asialle ei. Nyt ihan näissä niin kun toipumisyhteisöissäkin mä oon niin kun lähtenyt niin kun monenlaista asioista, että on ollut paljon hyvää, mutta ne ei ole ollut mun juttuja. Mä oon uskaltanut sanoa sitten ei ja jäänytkin vähän sitten joissakin asioissa semmoiseksi oman tien tallaajaksi. Että se on ollut tosi pelottavaa. Joo. Sitä sä et Joo. kysy, mutta sitä mä olen puhumaan täällä. Ja Mm. vielä kun sä puhuit tuosta addiktiosta, niin se, että tähänhän myös siitä hyväksynnästä voi tulla riippuvaiseksi. Eli puhutaan englanniksi approval addiction, eli hyväksyntäriippuvuudesta. Joo. Eli josta tunnistan itteni tosi vahvasti, että se hyväksynnän tai muun palkinnon, oli se sitten ihailu, tykkääminen, tarvituksi tulemisen kokemus, mutta joku, mikä on palkitsevaa tässä mielessä, mä puhun usein yleisesti hyväksynnästä, niin se vapauttaa meidän aivoissa myös dopamiinia, niin kuin ne päihteet tai muut riippuvuuksien kohteet. Ja tästä voi tulla riippuvaiseksi, ja itse olen tullut. Että se pakonomaisuus-sana, kun kysyit aiemmin, niin se, että mun on pakonomaisesti ollut jahdattava sitä hyväksyntää ja laajennettava ikään kuin ihmispiiriä, että mä saan sen niin kuin mahdollisimman laajalta. Ja Joo, eihän sellaista sit pysty ylläpitämään sellaista ihmismäärää. joo, Ja se, että se ei enää riitä, että mä saisin sen vaan rakkailta, tärkeiltä ihmisiltä, vaan se on niin kuin saatava kaikilta aina. Ja siihen hyväksyntäriippuvuuteen saattaa liittyä tosi paljon sellaista pakonomaista ajattelua liittyen siihen, että nyt toi ei tykännyt musta ja nyt tuolla oli se vihaisen näköinen ilme, kun mä sanoin noin, niin että saattaa käyttää suhteettoman paljon aikaa tällaisten asioiden miettimiseen, että miten mä saan sen hyväksynnän siltäkin ihmiseltä. voi hurjaa. Tämä on siis todellakin mielenkiintoinen ikään kuin ja tosi semmoinen niin kuin yleisinhimillinen. Mä voisin kuvitella, että niin kuin suuri osa ihmisistä löytää itsestään näitä niin kuin piirteitä. Tuskin kukaan on täysin jotenkin semmoinen selkeä rajoissaan ja aina osaa toimia jotenkin. Mm. Tämä on tosi tärkeä aihe. Että kiitos tosi paljon, kun sä oot tuonut meille tätä ja nyt tässäkin podcastissa niin tätä aihetta avannut. Sulla on valtavasti asiantuntemusta. Kerro vähän, että mä oon tuolla somessa vähän nähnyt, että sä teet jotain sellaista terapeuttista toimintaa. En tiedä, osasinko mä sanoa oikein, mutta kerro vähän, että jos sä haluat, mitä sä teet. No mä oon ratkaisukeskeinen valmentaja myös ja mindfulness-ohjaaja ja mä oon nyt 3 vuoden ajan ohjannut miellyttäjille kursseja tästä selviytymiskeinosta vapautumiseksi, vapaaksi miellyttämisestä on niiden kurssien nimi ja myös kirjani nimi.
Et kirjasta paljon tietoa löytää tästä aiheesta lisää. Ja mun nettisivut on johannapohjola.com. Sieltä löytää tietoa näistä kursseista. Ne on yleensä viikonloppukursseja. Ja siellä just harjoitellaan kaikenlaisia näitä toipumisen työkaluja ja esimerkiksi ei-sanomista, että miten se voi tehdä sillä tavalla, miten sitä voi lähestyä, miten tehdä se sillä tavalla ystävällisesti, mitä ottaa huomioon. Ja tosi paljon käytännön harjoituksia, joo, semmoista. Joo. Semmoista. Ja kiitos paljon sun sanoista. Tämä on tosi tärkeä aihe mulle ja sellainen sydämen aihe. Ja mä oon itse sitä tuskaa tähän liittyen niin paljon kokenut, että ei ole enää ikään kuin muuta mahdollisuutta kuin olla totta. Ja aina se ei ole helppoa, mutta se miellyttämisen polku on niin tuskallinen ja kärsimystä tuottava, että mulla ei ole enää niin kuin menemistä sinne. Jolloin mä ikään kuin tosi mielelläni puhun tästä aiheesta, jotta me saadaan sinne yhä enemmän ihmisiä, jotka ovat ja haluavat olla totta, koska se vaan on superpalkitsevaa, niin kuin sä kerroit niistä asiakkaistakin, että ne tulee jotenkin Mm. erilaisina, niin se on myös tosi voimaa tuovaa, voimauttavaa, vapauttavaa. Ihan, että joo, alkaa käydä niin kuin ehkä koukuttavammaksi jopa kuin se miellyttäminen, tämä toipuminen. Niin, jää koukkuun siihen, että saa voida hyvin ja auttaa muita voimaan hyvin. Silloin tullaan sinne meidän kontribuutiotarpeen äärelle, että joka on sitten, jos ajatellaan ihmisyydessä, että me halutaan tehdä tällaista työtä, niin se on tosi usein tuskan kautta me tullaan näihin vaiheisiin, että sitten joudutaan ja saadaan sitten toipua ja sitten halutaan auttaa muitakin. Ja Mm. tosi tärkeää. Mä laitan tuonne tämän podcastin esittelyyn vielä nuo tiedot, sun tiedot, niin sieltä sitten löytää Johannan. Haluatko jotakin tähän loppuun vielä sanoa? No vielä sen, että kun sä puhuit tuosta, että sä oot selittänyt, että sä tuut kaikkien kanssa toimeen, niin mulla se on ollut, että mä oon sosiaalisesti tosi älykäs tai tunneälykäs, mikä on ollut se mun selitys. Ja sekin pitää paikkansa, mutta kirjaa tehdessä opin, että se aito tunneälykkyys kohdistuu myös omiin tunteisiin ja niiden ilmaisemiseen. Että se on se, mikä on jäänyt siitä pois. Et kaikenlaisia, niin kuin addiktiossakin tulee näitä kieltäytymisen ö, tapoja ja selityksiä, niin myös tässä miellyttämisessä sitä selittää usein jollain tavalla itselleen, mikä on tosi inhimillistä. Ja sen mä haluan sanoa, että tämä on nimenomaan inhimillistä. Tämä ei ole mitenkään tyhmää, typerää, heikkoa, huonoa, häpeällistä, vaan tosi yleistä, inhimillistä, ja se on aina syntynyt palvelemaan jotain, ja siitä on mahdollista vapautua, mikä on mahtavaa. Kyllä, kiitos, kiitos tästä ja jotenkin tästä inhimillisestä kohtaamisesta. Mä huomasin, että tämän jakson aikana mä alan avaamaan itsestäni sinulle, koska jotenkin se niin kuin selkeys ja semmoinen sydämellisyys kuitenkin sieltä välittyy ja jotenkin, että se on niin kuin helppo puhua sinulle, että suositus kyllä että Johannan kursseille. Tiedä, vaikka tulisin itsekin. Hei, lopetellaan tähän. Ja kiitos tosiaan tosi paljon ja kiitos myös kuulijoille ja katsojille. Tämähän löytyy myös YouTubesta riippumatta kanavalta. Ja kaikkea hyvää Johanna sulle, missä ikinä meetkin. Ja tavataan sitten kuulijat uuden jakson parissa. Moikka Kiitos moi. myös mun puolesta kaikille. Kiitos Kristiina, että sain tulla. Kiitos. Hei hei.